Heippa! Joko syksy on mielessä? Nyt olisi hyvä aika alkaa miettiä, että millä saat lisää niitä tyytyväisiä asiakkaita ja tietysti niitä tulojakin. Ja samalla semmoisen yhden lisää palikan sinne sun työkalupakkiin. Ja ei kannata myöskään sitä itseä unohtaa, eli kun itsekin testailet detoxin, tulet huomaa, miten se kannattaa. Meillähän on perinteisesti ollut sitten marraskuu, se detox-kuukausi. Eli detox-ohjelma on tällainen lyhyt ohjelma, mutta siinä on erityispainotus siellä vatsan hyvinvoinnilla, elimistön puhistuksella. Eli se on kuuri ja helppo. Ja se on siinä mielessä hyvä, että se kannattaa heti asiakkaalle tehdä, että se tehdään eikä säädetä. Ja nyt meillä on alkamassa tämä detox-koulutus. Ja sehän on elokuun loppupuolella. Ja siinä detox-koulutuksessa käydään sitten kaikki nämä asiat tähän ohjelmaan liittyen läpi. Ja siinä detox-koulutuksen ensimmäisen päivän jälkeen pääset sitten myös itse testaamaan detoxia. Saat tehdä sen ja myös sitten sun harjoitusasiakkaat. Eli siinähän tietenkin otetaan ne 5 harjoitusasiakasta. Ja ensimmäinen päivä on, tai ensimmäinen puolikas päivä, mikä tehdään, siinä käydään läpi nämä detoxin tavoitteet ja miten sitä tehdään, mitä hyötyä asiakkaalle. Ja saat semmoiset helpot ohjeet, miten se käydään asiakkaan kanssa sitten läpi. Ja sen koulutuksen ensimmäisen päivän jälkeen pääset testaamaan itse. Ja silloin myös saat ottaa itsellesi ne 5 harjoitusasiakasta, joilla sä tietenkin tienaat sen koulutuksen. Ja sitten kun oot testannut itse ja on ne harjoitusasiakkaat ollut, niin sitten reilun kuukauden päästä siitä koulutuksesta meillä on se toinen päivä, missä kerätään vähän yhteen näitä asioita ja minkälaisia havaintoja oot tehnyt. Ja sitten oot valmis vetämään detoxia ihan oikein marraskuussa. Eli marraskuu on se meidän varsinainen detox-kuukausi. Ja suosittelen oikein paljon, koska mun omat asiakkaat on tykännyt hirveästi detoxista. Ja moni tekee se useamman kerrankin vuodessa. Ja erityisesti tämä on hyvä niille painohallitsijoille. Eli siinä on hyvä syy myyä tämmöinen puhdistuskuuri heille. Koska hehän ei välttämättä halua tehdä laihutusta niinkään. Mutta kun ne saa tämmöisen puhdistuskuurin ja saavat vatsaa hyvään kuntoon, niin siitä on hyvä marraskuussa sitten jatkaa jouluun. Ja sitten kun sopivasti syövät jouluaikaan, niin voivat tulla tekemään uudestaan sen tammikuussa. Suosittelen oikein lämpimästi tätä detox-koulutusta ja minä itse teen, silloin kun teen lyhyt ohjelman, niin mä teen tämän detox-version siitä. Tämä sopii mulle oikein hyvin ja niin on tykännyt mun asiakkaakin, eli mulla on niitä, jotka tekee sen useamman kerran vuodessakin. Ei mukko koulutukseen ilmoittautuun. Nähdään elokuun lopulla. Heippa!